Tervetuloa pelaalle munkaan. Tänään pelataan Habbo-hotellia. Mä ensin ajattelin mennä Tää on niinku joku joulukalenteri huone ilmeisesti. Mä pelaan tätä Yandere Simulator-peliä. Tän ideana on ilmeisesti olla tällainen tyttö koulussa ja estää tyttöjä varastamassa mun poikaystävää. Oho! Täällä on ruskettuneita naisia. Hi Kudere, I just love cooking. I just love cooking. Mitä Eli tämän pelin ideana on voittaa erilaisia pelejä ja sitten olla paras. Mitä What are you doing? Tultiin tänne Dropperiin pelailee. Mä oon itse asiassa nähnyt, kun yksi Wildem pelailee tätä. Niin siltä on sit saanut idean, että tätä vois vielä pelailla. Joo, eli tonne pitää tippua ja ilmeisesti veteen, että voi voittaa. Eli lähetääs. Come on! Dodi! Mä tein nyt ihan oman maailman, missä voi tehdä sit mitä tahtoo. Kaiketi tää lähtee sillä, että me rakennetaan talo ja aloitetaan oma elämä. Sika! Tuo mulle mieleen mun ex-aviomiehen. Tosiaan, mä oon alkanut katsoa semmoista animea kun Turns Out My Girlfriend Was a Dick. Mitä vittu? Tää on vitun karmiva peli. Mut joo. Dodi, ei kai siinä. Meitsi kiittää ja kuvittaa tästä videosta ja palaillaan. Moro!